Oikein mukavaa maanantai-iltaa näistä uutta vuotta 2023. Laitetaan yhä innokkaammin tässä eteenpäin eikä taaksepäin. Ja tällä kertaa luvassa jossittelua tämmöiseen kuvassa näkyvään Sortavala nimiseen pikkukaupunkiin liittyen. Ja sen pohjana ei toimi mitkään kirjasta otetut lainaukset, vaan tästä Iltalehden historia-aiheisista erikoisliitteistä, niin nimeltään Muistojen Karjala otettuja liitteitä sivujen 28-33 väliltä. Ja tämän tietenkin, kun puhutaan Muistojen Karjalasta, niin tarkoitetaan tietenkin sitä Karjalaa, joka oli aikanaan Suomella ja se ulottui tänne Sortavalan, niin tänne seutuville, tänne Laatokan rannoille, mutta nykyään sitten se ei ole enää Suomella rantaviivaa Laatokalle, kun oli vielä toisen maailmansodan aikana. Ja no, varsinkin no, monethan tietää tietää varsinkin tämän Viipurin, jota mä olen käsitellyt useammankin kerran täällä kanavalla ja sitten, mutta tiedetään se, että tuolla luovutetun Karjalan alueella oli muitakin tämmöisiä paikkakuntia, joista eräitä kutsuttiin ihan kaupungeiksikin, ja yksi niistä oli juuri tämä Sortavala. Vaikka sikäli tämä voi tuntua oudolle, koska kun katsotaan, niin Sortavalan väkiluku oli vuodenvaihteessa 39, jolloin siis talvisota oli täydessä käynnissä, niin vain 4710. Toisaalta ehkä pitää muistaa sekin, että tuolloin Suomen väkiluku oli vain vähän yli 3 miljoonan, niin sikäli se ei ole, eikä sikäli kauhean ihmeelliselle tunnu. Mutta miettii tätä päivää, niin kuin nykyisessä Venäjän Sortavalassa on vähän vajaa 20 000 asukasta, niin sitten se oli ihan ymmärrettävä, että sitten Neuvostoliiton alaisuudessa silloin sotien jälkeen vähän väkiluku kasvoi hyvinkin paljon 20 vuodessa. Tietenkin kun siirrettiin niin paljon väkeä muista Sortavalan alueista. Ja no, nyt tässä videossa tietenkin käsitellään sitä, että miten tämä Sortavala, jossa oli vahvaa eloa jo Ruotsin vallan päivinä, kun se oli jo 1500-luvulla tärkeä kauppapaikka, ja se on kuitenkin myöskin monille suomalaisille, ainakin sukulaissuhteiden kautta, tuttu paikka. Ja toki silloin varsinkin 90-luvulla Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen tehtiin tämmöisiä kotiseutumatkoja tuonne Sortavalankin seudulle. Itselläni kyllä ei ole sukujuuria tonne päin, mutta ihan vaan silkasta kiinnostuksesta historiaa, niin tätä aihetta käsittelen. Ja nyt otan tästä sivulta 28 eteenpäin alkavan tekstin näitä lainauksia, jonka on kirjoittanut pääasiassa Timo Kiiski. Ja tällä mä luen muutamia siis lainauksia Sortavalaan liittyen. Otsikon alta Sortavala oli Laatokan helmi. Aletaan. Sortavala oli 30-luvulla runsaan 5000 asukkaan vireä karjalaiskaupunki, jonka elämänmenoa leimasivat opettajaseminaari ja reippaan kaupunkia kauppias kaupungin henki. Sitten pikkasen luen tästä, että kanssa, että 1930-luvun jälkipuoliskolla Sortavalan rakennustoiminta oli erittäin vilkasta ja kaupunki modernisoitu arkkitehtuuri riltaankin vauhdilla. Niin julkisessa kuin liike-elämän rakentamisessa funkkistyyli oli valtavirtaa. Tämän päivän venäläisessäkin Sortavalassa Suomen vuosista muistuttavat funkkistyyliset asuinkerrostalot, linja-autoasema ja tyylikäs seurahuone. Ennen talvisotaa 1938 arkkitehti Erkki Huttunen rakensi seurahuoneen uudelleen, ja sitä pidetään suomalaisen funktionalismin mestariteoksena. Katsotaan, jos se löytyy täältä. Joo, no siinä se seurahuone on. Ennen kaikkea Sortavala oli kuitenkin puukaupunki.
Suomen valloitettua talvisodassa menettämänsä Karjalan jatkosodassa takaisin 1941, puutalot korjattiin talvisodan tuhoilta. Joo, siinä on tämä tosi ihan komean näköinen seurahuone, jota sitä näköjään viime vuosikymmenellä niin remontoitiin. Mutta tietysti vähän skipataan asiaa, kun otetaan skipataan vähän sen ja otetaan täältä lainaus vuotta 30, että kulttuurikaupungin moottorina toimi syksyllä 1880 toimintansa aloittanut Kymölän seminaari. Se toi nuoria innokkaita voimia kaupunkiin ja uudet tulokkaat työskentelivät innolla vanhojen liikemiessukujen kanssa kaupungin kehittämiseksi. Sortavalan laulujuhlat olivat kulttuuritilaisuuksia, joihin matkustettiin eri puolilta Suomea ja ulkomailtakin. Ne järjestettiin 4 kertaa. Viimeisille laulujuhlille vuodesta 1935 osallistui yli 20 000 vierasta. Siis ottakaa huomioon, että sisään vai vähän alle 5 000 asukasta koko kaupungissa, niin huikea saavutus kyllä ollut. Kalevalan riemujuhlan vuodesta 1935 Kalevalan riemuvuoden laulujuhlat 1935 oli tapahtuma, jolla oli myös vahvaa kansallista merkitystä, sanoo professori Hannu Itkonen. Ja sitten, no, tähän pistän pienen stopin, mutta jos mietitte, että mistä laulujuhlista oli kyse, niin tässä näette oikein isosti kuvaa siitä, että miten iso juttu toi Kalevalan riemuvuosi, eli siis 100-vuotisjuhlavuosi vuodesta 1935 oli tuon aikaisessa Suomessa 30-luvun puolivälissä hyvinkin tasan tarkkaan. Voitte kuvitella, että noin pieneen kaupunkiin tulee siis oikeasti huomattavasti enemmän ihmisiä väkilukuun nähden, niin se on kyllä se on ollut melkoinen kesä ollut 35 Sortavalassa Laatokan rannoilla. Ja sitten tässä myöskin mainitaan tämmöinenkin jännä ulottuvuus, että rajakaupunkina suomalainen Sortavala oli vahvasti monikulttuurinen. Siis vähän muistuttaa Viipuria tässä suhteessa, vertaa vähän niin kuin lähellä olevaa suurkaupunkia. Ja se oli myös Suomen romanien pääkaupunki. 1900-luvun alussa kolmannes Suomen arviolta noin 2000 hengen suuruisesta romaniväestöstä asui Viipurin läänissä. Merkittävin romaniasutuksen keskittymä oli nimenomaan Sortavala ja sen maalaiskunta. Paitsi että siellä oli sodittu, myös kulttuurit, uskonnot, kielet ja ihmiset kohtasivat Sortavalassa, Hannu Itkonen sanoo. Oman leimansa Sortavalalle antavat myös Laatokka ja poikkeuksellisen hienot luontoympäristöt. No, kun katsotaan hieman tästäkin kuvia Sortavalasta, näkyy myös tätä vähän luontomaisemaa, niin on tämä kyllä melko se hieno näköistä on tänäkin päivänä. Ihan aika moista on. Mutta sitten nyt mennään vihdoin ja viimein tähän jossittelupuoleen, kun täällä sivulla 31 niin jossitellaan jossitellaan tällaista, että rajakaupungin edut olisivat olleet Sortavallan vahvuus jatkossakin, jos Suomi ei olisi joutunut luovuttamaan sitä Neuvostoliitolle syksyllä 1944. Sen merkitys muulle Suomelle olisi voinut olla paljon suurempi kuin sotien aikana, kuin sotien aikaisista asukasluvusta voisi päätellä. Sortavala saattaisi olla samanlainen kuin Lappeenranta tai Joensuu, jossa näkyy aika ajoin runsaastikin autoja venäläisrekisterissä. Siis tämä on kirjoitettu aikaan ennen näitä kaikenlaisia rajan ylittämiseen liittyviä vaikeuksia, kaikkia koronapandemiaa ja no, tiedätte mitä muuta viime vuonna tapahtui Venäjän kohdalla. Täällä sanotaan, että Hannu Itkonen pohti, että venäläiset matkailijat suuntaisivat ostoksille kaupunkiin, tavarataloihin ja kauppoihin. Koulutuskaupungin lisäksi Sortavala olisi vireä vapaa-aikakaupunki, jossa olisi palveluita sekä kesä- että talvimatkailijoille.
Laatokan laineita ja jäätä hyödynnettäisiin monin tavoin, Itkonen pohtii. No joo, jos miettii, no nyt on ehkä vähän hankala verrata, miettii tätä tämän päivän venäläistä Viipuria, niin katsotaankin, tässäkin lukee Wikipediasta, että kun miten vaikka liikenneyhteyksiä, että kaupunkiin johtaa etelästä Laatokan länsirantaa seuraava maantie A129, ja itään on yhteys Aunuksen kautta Murmanskin valtatielle. Ne on tuttuja seutuja monille suomalaisille, eikä vähän kuin ehkä sotaan liittyen, että sota-aikana, että muinakin aikoina. Alueen rautatieverkosto kuuluu Venäjän rautateiden luoteisosan rataverkosta vastaavan lokakuun rautateiden sivuratoihin. Sortavalan rautatieasemalle liikennöivät paikallisjunat Karlahdesta sekä Pietarin ja Kostamuksen väliset kaukojunat. Kaupungin satamaan johtaa laivareitti muun muassa Käkisalmesta, ja sieltä tehdään matkoja läheiseen Valaamoon. Tämä on Valaamon luostari, mikä nykyään on siirretty ymmärtääkseni Heinävedelle Suomen alueelle. Joo, mutta sitten no, kumminkin, niin kun tässäkin tämä asiantuntija Hannu Itkonen sanoi, että kumminkin tämä Laatokan laineita ja jäätä hyödynnettäisiin monin tavoin, niin kun katsoo, niin ekanakin pelkästään, että missä tämä sijaitsee tämä Sortavala, niin oikein hyvällä sijainnilla se olisi. Ja kun katsoo sitä, että minkälaisia näkymiä Sortavalassa voi nähdä tänäkin päivänä nykyisessä Venäjän Sortavalassa, niin kyllä varmasti tämä voisi olla oikein vireä kaupunki, ja Otaksuisi varmaan aika väkiluvultaan aika samankokoinen myös Suomenkin alaisuudessa. Kyllä tietenkin väkiluku voisi olla 20, ehkä ylikin 20 000, jos vaikka Sortavala kuuluisi, sanotaan, että vaikka Pohjois-Karjalan maakuntaan, näin varovaisesti arvioitunut. Mutta sitten tämä mainitaan sivulta 31 ja siirrytään sivulle 32, että koulutuskaupunkina se taas saattaisi muistuttaa Jyväskylää, jonne opettajaseminaari perustettiin vuonna 1863. Kulttuurikaupunkina se saattaisi muistuttaa Savonlinnaa. Tämä on mielenkiintoinen ajatus. Oopperajuhlien sijaan kaupungissa pidettäisiin kansainvälisiä laulujuhlia Vaakkolan salmella, jonne olisi rakennettu kansainväliset mitat täyttävä laulu- ja oopperatalo. Sortavalassa monia hienoja projekteja jäi kesken. Niin, tämä onkin mielenkiintoista ajatella, että tänne näihin osaan Suomea, jos siis tämä alue olisi Suomelle jäänyt sotien jälkeen, niin olisi tullut siis oopperatalo, kun miettii tämän päivän Suomen kulttuuritodellisuutta vaikka oopperan saralla. Ja no, en kyllä itse ole mitään oopperaihmisiä ollenkaan, mutta sen kyllä tiedän, että kun Suomen ainoa oopperatalo, siis täysimittainen oopperatalo, on siis Helsingissä Mannerheimintien varrella, niin kyllä on aika mielenkiintoista ajatella, että tämmöiseen pikkukaupunkiin olisi tullut kansainvälisen tason oopperatalo. On te kyllä jännä olisi kuvitella, että tämän päivän tilanteeseen, kun on, varsinkin kun tässäkin mainittiin, että Sortavala saattaisi muistuttaa Savonlinnaa kulttuurikaupunkina, varsinkin ennen kaikkea kesäaikaan. Niin sitten, et kun nyt varsinkin nyt ihan kaikki, mäkin tiedän ihmisiä, jotka on käynyt Savonlinnan oopperajuhlilla, niin tietää sen, että Savonlinnassahan oopperajuhlat pidetään siellä Savonlinnan Olavinlinnassa. Ja no, nyt, vaikka siellä on varmasti hyvä akustiikka ja akustiikka varmasti kondiksessa ja hyvät puitteet ja ynnä muuta, mutta siltikin niin ei se ole miksikään oopperataloksi suunniteltu alun perin, vaan aivan muihin tarkoituksiin, niin varmasti tämä varsinkin itäisen Suomen asukkaille tekisi kyllä aika eetvarttia, jos pääsisi ihan vuoden ympäri kuuntelemaan oopperaa, niin
ja tarvitsematta odottaa kesään asti Savonlinnan oopperajuhlia tai saatikka sitten körötellä Helsinkiin asti oikealle oopperatalolle, vaan sitten ne Laatokan rannoille olisi tullut oopperatalo. Hyvin mielenkiintoista ajatella. Ja kun tuossakin mainittiin nämä Sortavalan nämä laulujuhlat vuodelta 1935, niin no jos kerran Sortavala olisi jäänyt Suomelle sitten sotien jälkeisessäkin vaiheessa, niin kukapa tietää, että ehkäpä sitten sotien jälkeisinä vuosina ja vuosikymmeninä oltaisiin pidetty tällä Sortavalan keskustassa oikein viimeisen päälle laulujuhlia, ja laulu olisi raikunut, oli sitten lasissa ollut mitä virvoketta tahansa. Aivan varmasti voidaan kuvitella myöskin helposti vähän niin kuin värivalokuvien aikaan, niin tämmöisiä pippaloita myöskin nimenomaan suomalaisessa Sortavalassa sotien jälkeenkin. Tämä on mielenkiintoista ajatella, ja kun tässäkin huomattiin sen, että kuinka tässäkin lehdessä puhutaan siitä, vaikka, että kuinka merkittävä kaupunki Sortavala oli hyvin monin tavoin, niin eräs on semmoinen asia, mitä tässä aineistossa ei nosteta esille, on semmoinen, että Sortavala oli tämmöinen vähän niin kuin Laatokan rantojen tai vähän kuin Itä-Karjalan tämmöinen vähän niin kuin pieni jättiläinen. Ja no tämä mun rennastus kuulostaa vähän tönkölle, mutta siis miettii vaikka tässä ihan lähellä mun kotiseutuja on Kauniaisten pikkukaupunki, joka on yksi koko Suomen varakkaimpia seutuja, ensinnäkin noin taloudellisesti, niin sitähän monesti sanotaan erinäisissä asiayhteyksissä, että pieni on kaunista, tai siis pieni voi olla kaunista, niin varsinkin tuolloin kesällä 35 Sortavala oli juuri sellaista, että se oli pieni jättiläinen, vähän niin kuin itäisen Karjalan Kauniainen. Joo. Kyllä, niin kuin tiedätte senkin, että tämän päivän tämä Kauniaisten kaupunki, joka on kokonaan Espoon ympäröimä, niin siellähän on asukkaita joku vähän suurin piirtein saman verran kuin oli Sortavalassa ennen sotien syttymistä ja evakkojen matkaa lähtöä, niin sitten niin voisi ajatella näin, että jos kerran Sortavala olisi jäänytkin Suomelle, niin ei se toki tietenkään väkilukussa enää olisi mikään Kauniaisten kokoinen ja tälleen, mutta se olisi kuitenkin hyvin merkittävä kaupunki monin paikoin, varsinkin jos nämä seudut, nämä Laatokan seudut olisi jäänyt Suomelle. Näin mä vahvasti uskon. Ihan mielenkiintoista asiaa oli tässä. Tuli luettua ja lainattua tästä lehdestä, ja suosittelen tutustumaan, jos joltakulta aika teistä löytyisikin tämä lehti. Mä tiedän kyllä, ehkä nämä Iltalehden liitteet ei ole niitä niin valtavan laajalti tunnettuja loppujen lopuksi. Niin, mutta jos jonkin löytyy nimenomaan tämä, niin kannattaa tutustua. Oli sitten karjalaisia juuria taikka sitten ne. Ja sitten edeskin semmoinen piirre, että jos kerran muuten tämä Sortavala, niin, jolla on muuten jännästi myös ruotsinkielinen nimi Sordavaala, kun siellä jo tuolloin Ruotsin kuningatar Kristiina 1600-luvulla niin antoi tuon nimen, tai oikeastaan myönsi noin kaupunkioikeudet, niin olisi sitten jäänytkin Suomelle, eikä sille olisi tullut tätä venäjänkielistä nimiä Serdopol, niin eräs semmoinen suhkot isohko muuttuja siinä, että mitä tämä olisi vaikuttanut, tämä Sortavalan Suomelle jääminen, kaikki ne muine, monine seutuineen päivineen aina Viipuriin asti, niin aiheuttanut
aiheuttanut vaikka suomalaisessa yhteiskunnassa, vaikka kulttuurissa, kulttuuriasioissa, joihin moniin paikoin monesti luetellaan mukaan urheilu. Niin eräs semmoinen piirre, millä olisi ollut hyvinkin suuret vaikutukset, jos kerran tämä Sortavala oikein hienoinen rakennuksineen ja maisemineen päivineen olisi jäänyt, niin jäänytkin Suomelle. Ja eräs semmoinen piirre niin on tämä, kun, että syy, miksi, tai just ihmettelen, että miksi nyt otan tämä jääkiekkoseura Kalpan käsittelyyn, niin on se, että kuten tuossa huomaatte, niin Kalevan, luetaan tästä Kalevan pallon historiasta, niin tässäkin luetaan suoraan, että vuonna 1929 Sortavalan Virityksen, aika tyypillinen suomalainen nimi, niin urheiluseuraksi, niin palloilijan jäsenet perustivat Sortavalan palloseuran. Tätä pidetään Kalpan perustamisajankohtana. Vuonna 1930 SPS:n rinnalle perustettiin Sortavalan palloilijat. Seurojen lajivalikoimaan kuuluvat muun muassa pesäpallo, jääpallo, jalkapallo ja jääkiekko. Jatkosodan jälkeen Sortavala luovutettiin Neuvostoliitolle ja urheiluseurat päättivät evakkoon Kuopioon. Vuonna 1945 Sortavalan palloseura ja Sortavalan palloilijat yhdistyivät Sortavalan palloseuraksi ja seuraavana vuonna otettiin käyttöön nykyinen nimi Kalevan pallo. Muita nimiehdotuksia olivat ainakin punamustat, susihukat ja vaeltajat. No, nyt on toi Kalpa ihan kiva, kiva nimi, ja kun kerran se vähän niin kuin on tuota viittaa vahvasti tuonne Karjalan seutuihin, toi Kaleva monin paikoin nimenä ja silleen, ja lisäksi tämä Kalpa niminen on sitä vääntää monenlaista vitsiä, että Kalpalle on monesti käynyt varsinkin takavuosina jääkiekkoilussa kovinkin kalpaten, kun on Kalpa tipahti vuosituhannen vaihteen tienoilla niin SM-liigasta ykkösdivisioonaan, mutta sitten 2005 syksyllä sitten se palasi liigaan. Niin, että jos kuvitellaankin, että tämä Sortavalan pieni, mutta oikein mielenkiintoisen oloinen kaupunki olisikin jäänytkin olemaan osana Suomea, eikä olisi tarvinnut sittenkään näiden Sortavalan palloseuran ja palloilijoiden ja kaikkien muiden sortavalalaisten urheiluihmisten siirtää toimintojaan Kuopioon, niin silti olisi jäänyt niiden varmasti myöskin urheilun saralla olisi ollut paljon Sortavalan seudulla annettavaa, kun kerran ihan oikeastikin oli tämmöistä monipuolista urheilutoimintaa pesiksestä jääkiekkoiluun asti, niin aivan sata varmasti voisi kuitenkin kuvitella, että jos kerran myöskin miettii vaikka Viipuria, joka oli tämän Viipurin läänin, vähän niin kuin läänin keskus, niin Viipuri olisi aivan varmasti kanssa ollut vahva toimija monissa palloilulajeissa Suomen maassa, niin aivan varmasti myöskin tässä Sortavalastakin olisi voinut tulla jonkinlaista menestystä. Varmasti tullut jonkinlaista, kun tunteehan Suomen urheiluhistoriakin tällaisia pieniä paikkakuntia, jotka on menestynyt hyvinkin vahvasti, varsinkin takavuosina. Esimerkiksi kun koko tämä jääkiekkoilu SM-liiga alkoi vuonna 1975 syksyllä, niin silloin ekalla kaudella oli pelaamassa liigassa Forssan palloseura. Niin, ja mietitte sitä, että Forssan väkiluku oli, no se on nyttenkin noin 15 000 luokkaa vain, niin se on 70-luvun puolivälissä ollut Forssa, niin noin ehkä noin 10 000 paikkeilla. Niin jos kerran, niin Forssassa nautittiin jääkiekkomenestyksestä 70-luvun puolivälissä pienestä väkiluvustaan huolimatta, niin miksi sitten myöskin täältä Sortavalastakin voisi voinut tulla ihan pääsarjatason menestystä, vaikka sitten jääkiekossa tai pesiksessä tai missä tahansa urheilulajissa, kun ei se aina katso sen paikkakunnan väkilukua, se, että miten voi urheilussa
paikkakunta X pärjäile. Se ei siitä ole kiinni, ei sitten ollenkaan. Että tämmöisiäkin hyvinkin näkyviä vaikutuksia olisi voinut olla sillä, että Sortavala olisi Suomelle jäänyt ja samalla Suomella olisi sitten rantaviiva tuonne Laatokalle päin. Eli sitten ainakin suomalainen jääkiekkoilu yhtä seuraa vailla, eikä silloin ei voisi käydä Kalpalle kalpaten. Joo, tämmöinen sanaleikin tynkää laitoin tulemaan. Mutta eipä tässä sen ihmeempi, että tämmöisestä hyvinkin mielenkiintoisesta pikkukaupungista oli puhetta, joka nyt tänä päivänä näyttää monin paikoin kovinkin toisenlaiselle, joka sitten kuitenkin tuli tuolla vähän niin kuin mustavalko valokuvien aikaan, niin ihan oikein vireä kaupunki, suoranainen pikkujättiläinen. Joo. Mutta eipä tässä mitään, että oikein paljon kiitoksia mukana olostanne, ja kuten aiemmin sanoin, niin saa tähän julkaisuun tutustua, jos semmoisen jostakin löydätte. Ja sanotaanko näin, että kun te olette huomannut, niin tuossa on julkaistua vähän näitä pelivideoitakin nyt liittyen ja noihin viime kuussa päättyneisiin jalkapallon MM-kisoihin liittyen ja sitten tässä vuodenvaihteessa käytyihin jääkiekkoilun nuorten MM-kisoihin liittyen, että niistä on pelivideoita luvassa tässä alkuvuoden puolella. Ja niitä on tarkoitus myöskin tässä ihan tietysti tubettamisen ulkopuolella, niin on tarkoitus erikseen vielä ajan kanssa työstellä. Mutta eipä tässä sen ihmeempi, että oikein paljon kiitoksia uusimman videoni katsomisesta, jota ei oltu tehty missään kaupallisessa yhteistyössä. Ja eipä patteri ei ole minulla mikään sponsori, vaan tämä paita on muuten vaan niin hieno. Siksi päätin laittaa tämän päälle. Mutta eipä tässä sen muuta kuin, että oikein paljon kiitoksia mukana olostanne ja oikein mukavaa uuden tammikuisen viikon jatkoa näin uuden vuoden 2023 loppupuolella. Ei kun korjaan siis alkupuolella. Sori, pieni lipsahdus kävi. Mutta ei muuta kuin se on moro moro, moro moro ja moro. Ja hyvää on julkaisu.